Niin ja aamupäivää sitten täältä Kurikasta. Kurikan tori on varattu nyt hakupäällä tapahtumalle. Ja me ollaan nyt sitten vaihtoehtoisessa paikassa. Tässähän oli ennen matkahuolto ja nyt tässä on tämmönen kuin värikallio. Oikein mukava yrittäjä tässä ja mielellään otti meidät tähän päiväksi ja nyt sitten vaan pistetään tuota vaunu valmiiksi ja odotetaan, että väki osaa tulla tänne. Tää ei todelta kyllä kaukana ole. Hyvää päivänjatkoa kaikille!